Tänä päivänä lähes jokaiseen uuteen pientaloon asennetaan ja tehdään jonkinlainen varaava tulisija. On se sitten varaava takka, leivinuuni tai joku muu tämmöinen tulisija lähinnä tunnelman luojaksi, lisä- ja varalämmön lähteeksi, mutta ennen kaikkea energiakustannuksia pienentämään. Sanotaan, että ei savua ilman tulta, mutta tänään me näytämme, että voi olla hyvinkin tulta lähes ilman savua. Nimittäin me olemme tulleet tutustumaan tämmöisen vuolukivisen tulisijan valmistukseen. Yksi tämän vuolukiven merkittävistä ominaisuuksista nimenomaan tulisijakäytössä on se, että siinä vuolukivessä on hyvin runsaasti talkkia ja se talkki on suuntautunut siellä kiven sisällä tietyn suuntaisesti. Eli voidaan kuvitella, että se talkki on ikään kuin puussa puun syyt. Eli se kasvaa niin kuin pitkittäin siellä. Ja nyt kun näitä vuolukivitulisioja valmistetaan, niin siinä valmistuksessa hyödynnetään tuo talkin suuntaus. Eli osat leikataan kivestä sillä lailla, että täällä tulipesässä tulta vasten olevat osat leikataan niin, että se talkki ikään kuin suuntautuu tuolta tulipesästä ulospäin, jolla saadaan aikaan se, että se kivi imee ja varaa hyvin nopeasti itsensä sitä lämpöä. Sitten taas täällä kuorirakenteessa se talkin suuntaus käännetään toisinpäin, jolloin se aiheuttaa sen, että tämä kuorirakenne luovuttaa ja pidättää sitä lämpöä itsessään kauemmin. Pitkän kokemuksen, kivituntemuksen ja tietysti myöskin kehitystyön tuloksena te olette saanut kehiteltyä tuommoisen niin sanotun kultaisen tulen arinan. Mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että puut, joita poltetaan tässä tulipesässä, niin palamisprosessia voidaan hallita säätämällä tuota arinan keskiosaa. Silloin kun lisätään puita, laitetaan tuo keskiosa kiinni ja palamiseen tarvittava ilma siirtyy tulipesän reunoille. Ja puista vapautuu palavia kaasuja ja tämä esilämmitetty paloilma yhtyy näihin kaasuihin ja palaa puhtaasti siinä puitten päällä. Tavallaan poltetaan niitä vapautuvia kaasuja. Nyt jos meillä on tällainen tavallinen rakoarina, niin kaikki paloilma tulee tuosta arinan läpi, puut kaasuntuu erittäin voimakkaasti ja silloin ei voida hallita sitä palamisprosessia. Ja silloin tulee niitä mustia pölläyksiä. Teillä on nyt myöskin tämmöinen ihan uusi varaava tulisija kehitetty. Monta kertaa puhutaan, että kesämökillä pitäisi olla kahdenlaisia tulisijoja, tämmöisiä nopeita kaminatyyppisiä, millä saadaan se alkulämpö ja sitten varaava tulisija, joka ikään kuin ylläpitää sitä lämpöä. Tämä täyttää nyt ne molemmat ominaisuudet. Kyllä, eli täällä yläosassa on tämmöinen lämmönvaihdin metallinen osa. Se toimii vähän samalla periaatteella kuin kaminoissa, eli siellä tulee niin pikalämpö nyt täältä yläosasta. Lisäksi täällä uunin sisällä on vuolukiveä tulipesän sivuilla, niin kuin normaalissa varaavassa vuolukiviuunissa. Ja lisäksi semmoiset lämpölevyt tässä tulipesän päällä. Palamisprosessi tapahtuu nyt kokonaan tuossa tulipesässä ja ei tarvita niin kutsuttua toisiopalotilaa enää tässä. Kyllä, eli tämä on siinä mielessä hyvä pieniin asuntoihin ja ennen kaikkea sinne kesämökeille, että tämä painaa ainoastaan sen 700 kiloa. Miten nuo hormiliitokset tämmöisen tulisijan osalla? Tämä tulisija voidaan liittää tuolta takaa niin kuin tässä tapauksessa ja sitten toinen vaihtoehto on tästä päältä. Ja käyttää kevyt hormia siinä? Kevyt hormilla. Pienestä koosta ja painosta huolimatta tämän tulisijan palamisen hyötysuhde on noin 80%, mistä 20% menee hormista ulos palamattomina savukaasuna ja lämpönä, 20% tulee tältä sälekön kautta pikalämpönä ja loput 60% jää tänne tulisijan sisärakenteisiin, mistä se luovuttaa sitä hiljalleen tasaisena lämpönä huonetilaan seuraavan vuorokauden aikana. Kuinka suuri merkitys tämmöisellä pientulisijojen käytöllä on, jos ajatellaan tämmöisen pientalo-taajama-alueen ilmastollisia vaikutuksia? No, pientulisijoilla Suomessa on merkittävä vaikutus, koska on arvioitu, että niiden päästöt on noin 40% kokonaispäästöistä pienhiukkasten osalta. Kuitenkin tulisijoja ikään kuin kannustetaan tekemään tämmöiseksi lisä- ja varalämmön lähteeksi.
Nyt on kehitetty tämmöinen vähäpäästöinen tulisija. Kuinka merkittäviä pienennyksiä näihin päästöihin tämmöisellä on mahdollista saada? Kyllä tämmöisellä tehoarinalla päästään merkittävään päästöjen vähennykseen, että pienhiukkasten ja savukaasujen päästöt vähenee vähintään puoleen normaalista, jopa murto-osaan, riippuen vähän päästötyypistä ja aineesta. Tämän voi havaita ihan konkreettisesti siitä, että tämmöisen uuden tekniikan tuotteen savupiipun päästä ei tule juuri muuta kuin vesihöyryä, mutta näistä vanhan tekniikan tuotteiden savupiipun päästä tulee myös savua. Ja tämä on erityisesti huomioarvoinen asia tiheästi asutuilla alueilla. Ja nyt ei tarvitsekaan sitten enää katsoa, että milloin naapurilla on pyykkipäivä ja milloin ne valkoiset lakanat on narulla, vaan voi hyvällä omalla tunnolla laittaa tulen tuohon tulisijaan ihan silloin, kun itse haluaa. Nykyisin tämmöiset erilaiset hengitystiesairaudet, allergiat on yleistynyt huomattavasti. Kuinka suuri merkitys tämmöisellä vähennyksellä on, jos ajatellaan tämmöisiä riskiryhmiä? No nimenomaan nämä pienhiukkaspäästöt vaikuttaa eniten allergiaa, astmaa, hengitystiesairauksia sairastaviin ja sydän-verisuonitauteja sairastaviin, niin kyllä näillä ulkoilman laadulla ja näillä päästöillä on siinä oma osuutensa. Ilman laatuun vaikuttaa olennaisesti tämän tulisijan lisäksi myös se, että mitä poltetaan ja miten poltetaan. Eli pitäisi aina polttaa kuivaa puuta, ei jätteitä, ja niin, että ne palaa mahdollisimman suuressa lämpötilassa. Ja olisikin hyvä, että valmistajat aina toimittaisivat selkeät käyttöohjeet käyttäjille.